tosi kivat silmänpussit. En tiedä mistä he ovat saapuneet tähän maailmaan. Kello 7:15 ja mä en muista koska viimeksi mä olisin oikeesti herännyt näin aikaisin. Mut mulla on 9:50 lääkäri ja sitä ennen mun pitäisi jouta, koska tänne tulee yksi toimittaja aamulla sen jälkeen. Mä aina mietin sitä, miksi toimittajat tulee kotiin. Mä en ymmärrä sitä. Mut kai ne haluaa nähdä niinku se ympäristö, missä niitä videoja tehdään. Kuulostaa, että mun mies kuolee tuolla taustalla. Musta tuntuu, että meidän labori näyttää joka ilta tällaiselta. Niinku joka päivä tulee tän verran tiskiin. Siis mä niinku, mistä se tulee? Meitä on vaan kaksi. Tänään aamupalaksi nautitaan vettä, kahvia, soija, vaniljajogurttia, mustikoita, kaurahiutaleita ja mantelitahnaa. Te olette varmaan noin 1000 kertaa ennen kuin mä laitan tätä ripsiväriä, niin ehkä tää klippi oli tässä. Tää on niinku pitkien maiden ja putkien ongelma. Sä toistat sitä samaa arkea tosi usein ja joka päivä, niin sitten joudutte myös katsoa sitä joka päivä. Kattokaa miten kivan mikuan mä ostin eilen. Tää on kyllä vähän tämmönen, tiedätkö se kahisee vähän niinku semmonen, kun menet juoksulenkille, niin semmonen tuulitakki. Niin kuin tämmönen tuulitakkimekko. Mä myöhästyin taas porasta. Juoksin, mut ei pysty. Onneksi minuutin päästä tulee toinen. Mut nyt niinku rokotussuunnitelmaa kohti. Mä saan nyt heti jo ekan rokotteen. Mä en ollut valmistautunut tähän. Mulla on tasan yksi muisto rokotuksista ja se oli kun mä olin 6-vuotias ja me oltiin menossa Egyptiin ja nyt tulee joku naapuri, sos. Me oltiin menossa Egyptiin ja mulle laitettiin pakaraan se pistos ja mä muistan, että se sattui siis niin paljon, että siis niin kuin mä en ois osaa selittää sitä kipua. Ja mä olin ihan varma, että toikin rokotus laitetaan mulle perseeseen, mutta ei onneksi laitettu, se laitettiin tähän vasempaan olkavarteen, kyynärvarteen, olkavarteen. Kyllä se sattui. Mutta ei se ollut niin paha. Ei se ollut niin paha. Ja jos mä tolla pistoksella pysyn terveenä siellä Aasiassa, niin mä oon onnellinen. Mutta on lisäksi mun pitää ottaa vielä 3 pistosta. Ja kaikki tän kuun aikana. Joten mun käsivarret tulee olemaan niin kuoleita, koska tässä särkee jo nytte. Oli vähän erikoisemmat kuvaukset. Pitää aina miettiä, että yleensä valokuvaajat inspiroituu siitä, mitä ne on nähnyt mun videoissa. Ja esimerkiksi tää valokuvaaja oli nähnyt mun videoissa sen, kun mä kuvaan tai aloitan my dayn silleen, että mä makaan sängyssä ja vaan kurkkaan sieltä peiton alta. Et kannattaa miettiä, että niinku missä kuvaa niitä videoita, koska sit sä joudut palaamaan siihen hetkeen uudestaan. Mut ei siis, ei ollut mitään joutumista, koska toi oli mun mielestä ihan hauska. Se on ihan kiva ottaa väliin semmosia kuvia, ettei vaan pönnötetä. Mun pitää olla 1,5 tunnin päässä keskustassa. En osaa puhua. Joten mun pitäisi varmaan nyt tehdä jotain ruokaa, koska mä oon syönyt vaan sitä jogurttia, koska mä muuten kuulen nälkää siellä keskustassa. Oikeesti mä oon niin kyllästynyt tähän. Tuolla on taas ampiainen. Siis tää on nyt varmaan jo 6. päivä putkeen. Niinku lennätkö ulos? Nyt hän kuolee niinku perinpohjin. Ei meillä mitään lehtiä enää. Nyt Kosmopolitanilla lähtee. Sos! Sikul! Ulos, me ulos! Me ulos, ikkuna siellä! Yes! Tää ruoka ei nyt näytä kauhean hyvältä, mutta mä uskon, että se on hyvää. Siinä on keitetty kukkakaalia, porkkanaa, kuskusta. Suolaa ja pippuria. Aika basic, mut mulla on kahden kiire taas. Mä oon matkalla yhteen studioon. Mä en tiedä, saanko mä sanoa sen nimeä, mut siis yhden lehden toimitukseen kautta valokuvausstudioon. Mulla on siellä semmonen haastattelu ja sitten mulla on siellä semmoset kuvaukset, joka on aika siistiä. Katsokaa, mulla on matchi, mulla on mun vaaleanpunainen nahkatakki, tai nahkatakki, ja mun vaaleanpunaiset addut. Katsokaa mikä kahvikuppi. Siis maailman söpöin. Tähän niinku siitä jostain Disney-leffasta. Missä on puhuvia kahvikuppeja.
käytiin hakemaan vähän Helminan kanssa salaattia ja kevätkärleitä, koska minä kohti leffaa. Katso sitä Dori-leffaa, eli uutta Nemoa. Mikä se on? Nemoa etsimä... Suomi! Onko se Nemoa etsimässä kakkonen vai onko se niinku Doria etsimässä? Se on Doria etsimässä, se on Dorin oma leffa. Ja siinä on esimerkiksi ääninäyttelijänä, jos sen väärin muista, niin Pinsku. Videoblokkaaja Pinsku. Joten haluan bongata hänen äänen, sitä on hauska tehdä. Siis mä oon niin onnellinen, että toi elokuva esitetään tossa uudessa Escape-salissa. Me käytiin silloin, kun se avattiin, niin me käytiin katsoa siellä joku leffa. Mut siis ne äänet, koska ne on 360 äänet. Ja tää ei ole mitenkään tehty yhteistyössä niinku minkään kanssa. Mä vaan halusin ottaa teet mukaan, koska mun päivässä vihdoinkin tapahtui. Siis vau. Mä oikeesti rakastan käydä katsoa tommosia 3D-animaatioita, koska me ollaan koulussa opiskeltu sitä, joita mä tiedän suurin piirtein, no okei, en tiedä, mut siis silleen, että kuinka paljon siihen käytetään aikaa ja vaivaa ja kaikkea, kuinka taitavia ne ihmiset on, jotka tekee niitä elokuvia, kuinka taitavia ne ääninäyttelijät on, siis siinä on niin paljon kaikkea, jotka on niin taitavia, ja leffan arvosanaksi annan ihan niinku täydet 5/5, se oli niin hyvä. Mä tässä äsken editoin tätä videoa, tai itse asiassa kahta eri videoa. Ja mä huomaan sen, että mä en osaa niinku käsittää punaista lankaa. Siis se vaan katoaa multa. Sitten mä oon silleen, että tätä on niin turha editoida, koska se vaan hyppii aiheesta toiseen. Ja sitten mä itsekin ärsyttäis katsoa sellaista videoa. Niin sitten siinä ei periaatteessa mitään järkeä, joten niinku delete. Pitää vaan niinku oppii saamaan se aihe kulkemaan silleen langan mukaisesti, niin sit se on semmonen järkevä. Ja arvatkaa mitä, siis arvatkaa minkä mun äiti otti. Siis arvatkaa, mä näytän. Meidän äiti otti kissan. Siis kattokaa miten sepä se on! Ja mä en oikeesti kestä, siis mun on pakko mennä huomenna Turkuun. Mun on pakko mennä huomenna Turkuun, koska mun on pakko nähdä se kissa. Siis mä en pysty elämään. Ja mä aion olla siellä koko viikon lopun, koska siis mun on pakko nähdä se kissa. Joten huomenna todellakin mä kuvaan My Dayta, koska siis se on kissan täyteinen My Day. Mä en kestä ja pidetään ristiä ja sit sille kissalle mä kuolen. Tätä kutsutaan kesäkurpitsa spagetiksi. Tää on ihan parasta. Sitten me tehdään vähän kanttarellikastiketta. Ensikään on kyllä suomalaisia. Oli vähän maalattomia. Ihan vähän, mutta silti hyvä.